Mä aloitin tän videon just. Moi, mä oon Pihla, Annikan kaveri. Nyt me tehdään video jostain helvetin väsmästä. Ja siellä on Annika. Eikö se ole kaunis? Ja tässä on minun. Joo, ja meillä on hauskaa täällä. Eiks olisikin? Mä ollaan tässä Terinen ja kohta lähdetään Laajasaloon kouluun. No, mä en oo lähes minnekään Laajasaloon, jos niinku... Jotain parempi. Ota kiinni. Ai, Ei. mitä? Ota sinäkin. Joo. Wii! Oi, Siis... Bussikortti! Bussikortti ja nutakortti! Maahan lensi ja bussikortin aika 28. Eli huomenna! Mulla on Annika puhelinkoirat ja nutakortti ja sen bussikortti ja mä lähden. Ai mä voisin ottaa sun puhelimen, sun repun ja... No mä otan sun repun sitten. Siellä ei mitään. Ei kiinnosta. Ota! Haloo. Tehdä hakemaan silloin parempi. Karkaan! En mä pääse karkuun. Karkuun! Ai! Karku! Kuuluu ääni. Mä juoksen karkuun! Oikeesti. Ai se on lama. Älä jaksa. Mä en saanut edes karattua kunnolla. Tehdä hakemaan mun tommoista. Tehdä parempia. Parempaa.